No niin, ensin testi, kuuluuko perille asti. Anita nyökkää niin, että todennäköisesti ainakin puolivalinkin kuuluu, kun perillekin joku kuulee. Vielä kerran kaikille sydämellisesti tervetuloa tässä ensihätään. Ja aloitetaan tämä homma. Siinä kutsus oli, että Kostin kunniaksi suurin osa meistä varmasti muistaa ja tietää Tapanin Kostin, eli Kosti Eerikin ja suvun tunnettu hanuristi. Ja pojat on täällä sitä varten, että aloitetaan tämä sukujuhla niin sanotusti Kostin kunniaksi kahdella hanurilla. Sen jälkeen vasta varsinaista asiaa. Vielä kerran tervetuloa.